Täällä kysytään näistä miljoonista vuosista ja joo. Kaiken elollisen muuttuminen jätekerrostumiksi ja luonnossa kasvit ja eläimet ja ihmiskunta, niin tätä asiaa voidaan avata tästä dinosaurusten kautta. Dinosaurukset ja vedenpaisumus. Että tuossa oli Helsingin Sanomissa juttu tässä viikko sitten eräästä ateistista, joka sanoi, että hän oli ennen uskova nuori, mutta sitten hän ei pystynyt sovittamaan yhteen dinosauruksia ja Raamattua, ja niin hänestä tuli ateisti. Mutta se oli sääli, koska Raamatus puhutaan dinosauruksista yli 30 kertaa. Ei tietenkään käytetä sanaa dinosaurus, vaan siellä on behemottia ja leviaattania ja käärme meressä ja lentävä käärme ja lohikäärme ja muuta, mutta ne viittaa kyllä selkeästi dinosauruksiin ja totta kai vedenpaisumuskin on ollut olemassa. Taiteessahan on paljon näitä dinosauruskuvia keskiajalta. Tuossa on Tyrannosaurus Rex vähän tyylitelty tuommoisessa 1400-luvun maalauksessa. Nyt on löydetty Tyrannosaurus Rexin pehmyt kudoksia. Tämä on julkaistu suomalaisessa lääketieteellisessä julkaisussa Duodecimissa. Eli on löydetty siis dinosauruksen luita, jotka ei ollutkaan kivettynyt, vaan kun ne halkastiin, niin ne haisi mädälle. Ja siitä kun tehtiin leike, niin havaittiin, että sieltä saa vielä verinäytteen ja siellä on verisoluja ja muita puolimätää lihaa. Ja evoluution mukaan dinosaurukset kuoli sukupuuttoon 65 miljoonaa vuotta sitten, mutta miten se on mahdollista, että ne luut on säilynyt vielä tämmöisessä tilassa, niin se onkin hauska kysymys, koska jos te hautaatte jonkun vaikka lehmän maahan ja pistätte 2 metriä soraa päälle ja poljette sen tiukkaa ja nämä löytyy nimittäin hiekkakivestä, niin käytte sitten 65 miljoonan vuoden kuluttua katsomassa, mitä siitä lehmästä on jäljellä, niin ei mitään tietenkään. Bakteerit on syönyt sen, niin nyt on löydetty näitä pehmytkudoksia. Tämä on aika hankala homma darwinisteille. Mä näytän kohta niistä kuvia. Tuossa oli sen artikkelin sisältö. Ne oli muuten aika isoja, että tuossa on kuva lentoliskosta, että sitä verrataan kirahviin. Tuossa on ihminen, lentolisko ja kirahvi. Ne on isoimmat lentoliskot. Lentoliskohan ei tarkkaan ottaen ole dinosaurus, mutta se on iso lisko, Raamatun lentävä käärme. Ne oli yhtä isoja kuin tuommoinen F-16-hävittäjä, että ne lensi tälle. Tämä kertoo myös sen, että ennen vedenpaisumusta maailma oli erilainen, että toi pääsi tuosta siivilleen, niin tarvittiin isompi ilmanpaine ja isompi hapen osapaine. Tässä on näitä dinosauruskuvia, mitä on löydetty. Tässä on kuva siitä luusta, kun löydettiin, että tässä oikealla puolella on kivettynyttä luuta, mutta sitten siellä luun sisällä oli tämmöistä kivettymätöntä, ihan niin kuin normaali luuta vielä, joka haisi vähän mädältä. Ja tuosta otettiin sitten leike ja sieltä löydettiin verisuonia ja verisoluja ja ne oli vielä semmoiset, niitä voi venyttää niin kuin purukumia tai niin kuin kumia, ne palautui takaisin. Että on siis löydetty tuommoista 65 miljoonaa vuotta vähän huonoksi mennyttä luusopa-ainesta. Niin ei se voikaan olla, koska se on hautautunut sinne joitakin tuhansia vuosia sitten vedenpaisumuksessa, että Raamattu on totta. Tässä on kuvia näistä pehmytkudoksista. Tuossa on tarkempi mikroskooppikuva, että tämä on kaikki todennettu, että siellä ne pehmytkudokset on. Ja tämä ei voi olla missään tapauksessa kuin 2000 vuotta vanha tämä dinosaurus. Ja näyttö on löytynyt paljon tämän jälkeen lisää. Tuossa vielä lisää kuvia. Tuolla nähdään muuten dinosauruksen punasolu, ja sen tietää, että se on dinosolus. Tässä nyt ei näy, mutta se on, punasolulla on tuma. Meidän punasolussa ei ole tumaa, mutta liskojen punasolussa on tuollainen tumaniminen rakenne, niin se vahvistaa sen, että se on aitoa dinosaurusverta. Tämä on hankala homma darwinismin kannalta, koska darwinismihan perustuu siihen, että dinosaurukset eli kuoli sukupuuttoon 65 miljoonaa vuotta sitten, ja nyt jos löydetään tämmöinen puolimätä dinosauruksen luu, niin ei ne pysty sanoa tähän yhtään mitään, mutta jokainen teistä ymmärtää hyvin, että se on hautautunut sinne 2000 vuotta sitten suurin piirtein. Jobin kirjassahan puhutaan dinosauruksista, Job 40 tai 42, kun se oli, niin puhutaan behemotista. Ja se on Jumalan puhetta. Jumala sanoo Jobille, katso behemotia, jonka minä loin niin kuin sinutkin. Katso sitä.
Ja Jumala viittaa sen häntään, joka oli kuin setripuu. No, meidän uusi Raamatun käännös sanoo, että vehemot tarkoittaa virtahepoa, mutta virtahevon ääntähän on tuommoinen. Ei se ole niin kuin mikään setripuu. Toinen yksityiskohta, joka kertoo, että se on dinosaurus, on siinä sanotaan lujiksi punotut reisijänteet, jolla se pystyi nostamaan sen pari tonnia painavan hännän, koska ei muu kuin kaapelimainen jänne kestä. Niin dinosauruksen jänteet on niin kuin pullapitko, tämmöistä punottua jännettä, joka kestää nostaa, muuten menisi poikki. Niin se on selvä dinosaurus, että marksilainen ateisti professori Stephen Jay Gould, joka ei ole mikään kristitty, nyt jo kuollut mies, mutta se sanoi, että Raamatun Jobin kirjan kuvaus vehemotista on kuvaus dinosauruksesta. Mikään muu eläin ei sovi siihen. Mutta se kuittasi sen silleen, että nämä muinaiset Jobin kirjan kirjoittajat oli löytänyt dinosauruksen fossiileita ja siitä tehty sen kuvauksen. Mutta ei sinne niin sanota, vaan Jumala sanoi, että katso vehemotia ja niin poispäin. Eli näitä on. Tuossa Creation.com-sivulla on näistä luomakunnan ikään viittaavista asioista paljon asiaa. Tässä oli jotakin muuta, mutta ei mennyt tuohon. No, tämä teistinen evoluutiohan on ongelma, että monet kristityt haluaa istua kahdella tuolilla ja ne sanoo, että juu, Jumala loi kaikki darwinismin avulla, mutta tämä on semmoista hassutusta, että Jumala, tämmöinen Jumala, niin sen pitäisi 3700 miljoonaa vuotta turvautua sattumaan ja luonnonvalintaan luodakseen ihmisen, niin tämä ei ole minun kaikkivaltias Jumalani, vaan kaikkivaltias Jumala sanoo, että Lasarus tulee ulos ja se tapahtuu. Tuossa vedenpaisumus, niin sehän alkaa sillä tavalla, että Raamattu kannattaa lukea tarkkaan, että siinä niin kuin suuret syvyyden lähteet purkautu ja vasta sitten rupesi satamaan, eli ja täällä meidän jalkojen allahan on 10 kertaa enemmän vettä vielä jäljellä kuin mitä tänä päivänä on merissä. Että se on saatu selville tässä viime aikoina ja sieltä on purkautunut tätä vettä ulos, tätä vedenpaisumusvettä, niin kuin tuollaisena geisirinä. Tällä tavalla ne purkautuu sieltä syvyyden lähteestä, tulee vedenpaisumusaalko. Tästä on jälkiä näistä tuliperäisistä purkauksista, ainakin 50 000 sammunutta tämmöistä tulivuorta eri puolilla ja sieltä tulee vettä tavattomiin määriin, kun tulivuori purkautuu, aina yhdellä röyhtäisyllä yksi järvellinen vettä. Sieltä tulee myös tuhkaa, että sieltä on sellainen tuhkapilvi tullut samalla, joka on aiheuttanut sen, että vedenpaisumuksen aikana meri oli kuuma ja sitten kun mantereet nousi, niin mantereiden päälle tuli sellainen tuhkasateenvarjo ja erittäin kylmä manner ja kuuma meri, niin jääkausi muodostui hyvin nopeasti, koska se kaikki kuuma höyry kuumasta merestä satoi näiden kylmien mantereiden päälle semmoisen jääsateena. Vedenpaisumuskatastrofi selittää hirveän hyvin jääkauden. Mä olen tästä kirjoittanut kirjassani Unohdettu Genesis. Noan arkki. No muuten mainio rakenteeltaan, että Noan arkin mittasuhteet on kaikista parhaat mahdolliset tuommoinen kelluva ruuhi tuollaisessa kovassa myrskyssä pysyy pystyssä. Raamattuhan ilmoittaa ne arkin mitat ja ne on täsmälleen oikein. Hollannissa eräs mies, kirvesmies, rakensi tuossa vuosi sitten normaalikokoisen Noan arkin näyttääkseen, että kyllä tuommoisen pystyy tekemään. Ja se on suuri turistikohde siellä tällä hetkellä. Arkki pärjäsi hyvin, koska se oli rakenteeltaan semmoinen, että se meni ja kaikki näki, mitä Japanissa tapahtui, kun oli se tsunami, niin tämä tsunami on ollut sellainen satoja metriä korkea tsunami, ja se on aiheuttanut nämä kerroskivilajit hetkessä, tai siis sen vuoden aikana. Ja se tsunamihan ei siellä merellä niinkään korkea ole, mutta heti kun se iskee maahan, niin se nousee 100 metrin korkuiseksi, mutta siellä merellä se on vaan niin kuin isompi aalto, jonka tämä arkki hyvin kesti. Tässä on sitten, mitä vedenpaisumus jätti jälkeensä, eli tämä on Grand Canyon, jossa mä olen itse ollut tutkimassa parikin kertaa. Tämä on 1,5 kilometriä syvä tämä halkeama ja vedenpaisumus synnytti nämä maakerrostumat. Nämä on niin kuin täytekakun kerroksia. Tuossa on 500 miljoonaa vuotta evolutionistien mukaan, mutta nämä on kaikki vuodessa syntynyt. Ja se näkee siitä, että tässä kerrostumien välissä ei ole mitään sellaista erosioa eli maanpinnan kulmaa, vaan ne on peräperän jälkeen tässä niin kuin täytekakun kerrokset tullut. Jos tuossa olisi 100 miljoonaa vuotta välissä, niin pitäisi olla jotain kulmaa.
mutta on kaikki samat rytäkäs tullut. Ja tämä kanjoni on syntynyt silleen, että sieltä kun maat nousi sitten, niin ne vedet poistu sieltä mantereiden päältä niin kuin yhtäkkisenä syöksynä tuosta ja teki tuon kanavan tuohon. Ei tuo joki tota ole tehnyt. Tämä on todettu monella kokeella ja tästä ruvetaan olemaan kohta aika yksimielisiä, että näin on tapahtunut. Kyllä vedenpaisumus on ollut, jos tämän planeetan kaikki mantereet lapioisi nyt meren pohjaa, niin koko planeettaa peittäisi 3 kilometriä vahva vesikerros. Ja se vesi on nyt merissä. Raamattu puhuu muuten tästä monissa psalmeissa, että vuoret kohosivat, laaksot laskeutuivat, että se avataan lisää sitä vedenpaisumusasiaa, kun Raamattu lukee läpi. Että siellä on 350 kohtaa, missä puhutaan luomisesta, lankeemuksesta, vedenpaisumuksesta lisää tietoa. Minun on joskus tehnyt mieli kirjoittaa sellainen koostekirja, missä olisi laitettu niin kuin jonoon kaikki ne Raamatun kohdat, missä Raamattu kertoo lisää näistä tapahtumista ja vahvistaa ne. Eli tämä miljoonat vuodet, niin se on suurissa ongelmissa, koska on löydetty näitä pehmeitä dinosauruksen kudoksia. Nämä kerroskivilajit, joita tuolta löytyy, ne selittyy ainoastaan vedenpaisumuksen kaltaisella katastrofilla. Suomessahan niitä ei ole, kun meillä on ollut jääkausi ja se on höylännyt pois nämä. Että se jääkausikin on totta kai ollut ja niitä on ollut vain yksi ja se on syntynyt tällä mekanismilla. Siitä on kirjoittanut tohtori Michael Ord, joka on alan asiantuntija. Siteraan hänen tekstiään tuossa kirjassa Unohdettu Genesis. Sen voi kirjastosta lainata, se on loppuun myyty kirja. Tässä on sitten mielenkiintoinen kysymys, että jos ihminen kehittyi apinasta esim. Mieheksi, niin miksi tarvittiin nainen suun jatkamiseen? Niin kyllä periaatteessa on aika hyvä homma, että naisia on. Noin suvun jatkamisen mielessä, ja naiset on muutenkin tietysti valtavan ihania, mutta sepä onkin evoluutioteorian suurin ongelma, että miksi on mies ja nainen, koska arvoisat naiset, niin teidän kannattaisi lisääntyä jakautumalla, koska sitten takaisitte omien geenienne säilymisen, että nyt tässä hommassa te heitätte pois puolet omista upeista geeneistä, niin otatte joltakin äijän körilältä sen toisen paketin sitä lasta varten. Ja se on niin kuin suht koht huono idea, koska mies tuottaa 100 miljoonaa sukusolua päivässä. Ja semmoinen tehdas, kun tekee näin paljon sukusoluja, niin siellä on tosi huonoja kappaleita. Niin se on vaarallista toi lisääntyä sillä tavalla, että evoluutioteoria ei pysty antamaan järkevää vastausta siihen, että minkä takia kehittyy tämmöinen vaarallinen tapa lisääntyä kuin mies ja nainen. Että paljon viksumpaa lisääntyy jakautumalla, että niillä ei ole tähän mitään vastausta. Kaikenlaisia juttuja ne kertoo, että joo, joku virustauti aiheutti sen, että tuli nämä eri sukupuolet, mutta se on taas sitä sadun kertomista. Että ne ei halua tästä puhua, koska se on niin kiusallinen juttu ja niillä ei ole siihen mitään vastausta. Ajatelkaa nyt vähän, että mekin ollaan kaikki lähdetty yhdestä solusta ja sitten me on asuttu siellä äidin kohdussa 9 kuukautta ja se on ihan sama kuin teho-osastolla letkuissa, että siellä on dialyysiä, ravintoja, keinohengitys ja miten tämä kehittyy tämä homma ja sitten kun me sukelletaan sieltä ulos, niin pitäisi ruveta hengittämään ilmaa niin kuin aika nopeasti, muuten käy hulusti ja verenkiertokin siinä muuttuu aika paljon ja kun napavaltimo menee poikki, niin Miten tämä homma niin kuin kehittyi? Ei siihen ole tietenkään mitään vastausta. Jumala on sen suunnitellut, mutta ei ne näistä puhu, koska ne on niin ihan kiperiä ongelmia, että parempi olla hiljaa niistä. Mutta mies ja nainen, Jeesus sanoi, ettekö ole lukeneet, että jo alussa hän loi heidät mieheksi ja naiseksi. Heti alussa. Samoin Jumala loi heti alussa siementä tekevät kasvit. No minkä takia, että saataisiin lisää kasveja, niin se oli ne siemenhommat valmiina. Ajatelkaa sitä tapaa lisääntyä, mikä kasveillakin on, kuinka monenlaisia kukkia ja kuinka monenlaisia tapoja lisääntyy ja miten ne olisi kaikki kehittynyt. Miten kehittyy semmoiset ötökät, jotka pölyttää niitä. Mä tiedän yhden paikan, vaimo on kieltänyt kertomasta, missä se on, niin kasvaa villejä tuollaisia orkideoita Suomessa, jossa on hieno tuoksu ja sitten mä luin jostain lehdestä, että nämä on sellaisia orkideoita, että vain yksi kiitäjä pystyy ne Suomessa pölyttämään, jolloin
niin pitkä se kärsä, että se ulottuu sinne pohjalle. Mutta sitten siinä artikkelissa luki, että näitä ei koskaan pääse näkemään, kun ne on niin harvinaisia. Niin heti jutun luettua, niin mä heitin lehdessä yritin ja juoksin sen orkidean luo illalla. Ja siellähän se pörriäni oli hommissa pölyttämässä sitä. Ja niin, kyllä tämä on niin ihmeellinen tämä Jumalan luomakunta, että miten ne niin kuin lisääntyi nämä orkideat ennen kuin niitä pörjäisiä rupesi ilmestyä. Ja minkä takia hyönteiset ilmestyi 300 miljoonaa vuotta ennen kukkia, että mitä puuhaa niin hyönteisillä olisi, kun ne 300 miljoonaa vuotta odottiin, että tulisi paljon kukkiakin. Kyllä se on niin, anteeksi nyt vaan, mehän sovittiin, että ei puhuta pahaa vastustajasta, mutta sanotaan, että vähintäänkin omituinen tämä. Ei kehitysoppia. Kyllä siinä on niin paljon tällaisia ongelmia. Mutta kiitos, toi oli hyvä kysymys. Tässä on sitten, kun mä viimeksi kävin täällä pitämässä luentoa, niin kävi ilmi, että on lukuisia ratkaisemattomia ongelmia tuolla evoluutioteorialla, niin kuten ensimmäisen solun syntyminen, niin onko siitä tullut mitään lisätietoa? Niin on sen verran tullut lisätietoa, että ensimmäisen solun syntyminen itsestään on mahdotonta. Että se on niin kuin varmistettu, että se ei niin kuin toimi. Ja sitten semmoinen niin sanottu molekyylikello, että nyt evolutionistit väittää, että kun verrataan eri eliöissä olevia rakenteita, niin niiden rakenteesta voitaisiin päätellä niiden sukupuu. No ne ottaa yhden rakenteen, rakentaa siitä sukupuun, sitten ne ottaa toisen rakenteen ja yrittää rakentaa siitä sukupuuta, mutta siitä tulikin erilainen. Että se on hylätty se ajatus, että molekyylien rakenteen perusteella voitaisiin tehdä sukupuita, koska niistä tulee aina erilainen. Että jos ne olisi yhdenmukaisia, niin silloin siinä voisi ollakin jotain järkeä. Tässä sitten oli tämä aitotummallisten solujen alkuperä, että nythän yksinkertaista solua ei ole olemassakaan, koska kaikki soluthan on superhienoja laitteita ja bakteerit on, niissä on noin 1 000 000 koodikirjainta ja aitotumallisissa voi olla 3500 kertaa enemmän, niin miten me päästään sitten semmoisesta 1 000 000 000 koodikirjaimesta 3500 miljoonaa, niin se on täysin ratkaisematon ongelma. Eikä kukaan tiedä, mistä toi biologian käyttämä koodi on tullut. Näyttää siltä, että se on paras mahdollinen, että Jumala on sen valinnut. Geneettinen koodi on siis suunniteltu, koska se näyttää olevan paras vaihtoehto niistä 10 potenssiin 84 mahdollisuudesta. Tuossa Hesarissa oli viime viikolla kirjoitus näistä evoluution jämäpaloista, että me ollaan täynnä tämmöisiä jätteitä ja jämäpaloja, että me ollaan ikään kuin käveleviä evoluution museoita, että meissä on kaikenlaista vanhaa romua, että joka on jäänettä siltä ajalta, kun me oltiin vielä kaloja, että meillä olisi niin kuin tässä mukamassa kiduskaaret siitä jäänteenä siitä ja sitten, että me ollaan oltu kaloja, mutta nämä on aika hauskoja juttuja sille, että ne on helppo ampua alas. Nyt oli tämä yksi hermo täältä, joka kiertää täältä aortan kaaren kautta ja sitten palaa tänne, joka säätelee muun muassa puhumista, että ne valittelee sitä, että minkä takia se hermo on niin pitkä ja varsinkin kirahvilla siitä tulee ongelma, kun se piuha on 5 metriä pitkä, kun se on niin pitkä kaula, niin se käy täällä sydämen luona ja menee ylös, mutta ne naureskelee sitten, että Jumala on huonosti suunniteltu, mutta jos se hermo olisi lyhyt, niin silloin meidän kaikilla olisi sydän täällä kurkussa, niin se olisi aika epämiellyttävällä koko ajan sydänkurkussa. Monet tämän onkin sydänkurkussa, mutta se jäisi tänne, niin täällä sykkisi. Niin totta kai sikiöaikana se on tossa, mutta se putoaa tänne alas ja vie sen hermon mukanaan. Plus sitten se, että sillä on muitakin hommia, kun palata takaisin tänne puhetta hoitelee, niin se hermottaa myymässä sydämen toimintaa, ruokatorven toimintaa, henkitorven toimintaa. Sillä on muitakin hommia täällä alakerrassa, että sen kuuluukin olla siellä. Että nämä ei ole niin kuin tutkinut asiaa ja tässä on se ongelma, että kun sanotaan, että toi on niin kuin joku darwinistin möhläys, että toi piuha on noin pitkä, niin sitten ei ole viitetty tutkia, mitä se tekee. Nyt kun sitä on tutkittu, niin on nähty, että sillä on hommia vaikka kuinka paljon. Sama asia on esimerkiksi tämä niin sanottu häntäluu. Et joku sanoi, että meillä on häntä ja häntäluu on tarpeeton, mutta annas olla, kuka on murtanut häntäluunsa. Tietää, mitä siitä seuraa, ei ole kivaa. Niin, että siihen kiinnittyy kaikki nämä, se on niin kuin riippumatto, johon kiinnittyy ne lihakset, jotka pitää näitä sisuskaluja täällä, että ne valahdat tuonne lattialle.
Niin se on semmoinen kiinnitysjärjestelmä, että ei se ole suinkaan tarpeita. Tai umpilisäke, mihin me sitä tarvitaan. Niin umpilisäke on sellainen varasto, että jos joku paha ripulitauti tai antibioottikuuri tuhoaa sun bakteerit suolistosta, niin sieltä annetaan uudet tilalle. Krutsu. Että ne, joita on poistettu umpisuoliin, niin niillä on kyllä ongelmia sen takia. Joo. Että ne saattaa sairastua tiettyihin suolistosairauksiin helpommin, kun niiltä puuttuu se varasto. Aikana sanottiin, että ihmisessä on 400 tämmöistä evoluution surkastumaa, mutta mitä enemmän tutkittu, niin huomattu, että niitä on 0 kappaletta. Samoin tämä vilkkuluomi, tuossa tuommoinen pieni luomen pykämä tuossa nenänvarressa silmän alussa, niin sanotaan, että se on jääne siltä ajalta, kun me oltiin vielä kanoja ja kukkoja, mutta, mutta jos sitä ei olisi, niin aina kun silmästä poistaa kynnyllä rähmää, niin se on siinä sellainen tyyny alla, joka antaa sen siellä tulos. Ja jos se puuttuisi, niin me kaivettaisiin äkkiä reikä silmään. Että kaikella on niin kuin tarkoitus. Korvan liikuttaja lihakset, no mitkä se niitä tarvitaan? Kuka osaa liikuttaa korvia? Osaako joku? Joo. Siis sehän on tärkeä homma se korvan liikuttaminen, mutta sillä on semmoinen niin kuin toiminto, että ilman korvan liikuttaja lihaksia, niin tässähän on rustoa, jolla ei ole verenkiertoa ollenkaan. Meillähän on itse asiassa, niin joku naureskeli, että miksi meillä on näin naurettava korva, että että se on perua jostain simpanssilta, mutta eipä se ollutkaan, vaan tässä on kaksi korvaa päällekkäin ja äänialot tulee, tuosta heijastuu tonne ja tuosta tonne, niin aivon tietokone laskee äänen tulosuunnan. Et me tiedetään tulosuunta silleen, että tuliko se tuolta ylhäältä vai alhaalta, niin sen takia, että meillä on tässä kaksi korvaa päällekkäin, se millisekunneissa laskee sen eron, että se on tarkkaan suunniteltu hieno tutka. Mutta miksi ne lihakset, niin oliko täällä eilen miinus 30 vai mitä oli, jos se sellaisella pakkasella menisi ulos ilman hattua, ja, tai sanotaan Siperias vielä paremmin, se oli miinus 50, niin, ja kova tuuli, niin kävelisi tyytyväisenä tuolla keskuskadulla, niin yhtäkkiä kuulisi kilahdus, kun jäätynyt korva putos maahan, että ne on siellä sen takia, että ne antaa verenkiertoa ja suojaa tätä, että ilman verenkiertoa, tässähän ei ole verenkiertoa tässä rustossa, niin kävisi hullusti, että kyllä kaikilla oma homma on ja ei Jumala ole sinne mitään turhaa laittanut, että se on näitä evolutionistien metkuja. Aikanaanhan ne sanoi, että ihmisissä on paljon turhaa, muun muassa kilpirauhanen, että leikataan ne turhat kilpirauhaset pois sieltä häiritsemästä. Niin leikkauksia tehtiin paljon ennen kuin huomattiin, että kyllä kilpirauhasella jotakin hommia on. Siis tällaista tämä on. Lobotomia. Kaikista tylyintä oli tämä, kun tuossa vielä joku vuosi sitten sanottiin, että ihmisen DNAssa on 97% roskaa, jotain fossiilievoluution jäljitse, mutta tarpeetonta ylijäänyttä tilke-DNAta, jolla ei ole mitään virkaa ja 3% enää toimii ja niin poispäin. Niin joku rupesi epäilemään sitä ja semmoinen tiedemiesryhmä rupesi tutkimaan sitä roska-DNAta. Jotta kukaan ei ollut viittinyt tutkia, koska miksi roskaa tutkittaisiin. Tulokset julkaistiin viime lokakuussa ja kävi ilmi, että ei roska-DNA mitään roskaa ollutkaan, vaan siellä on kontrollipaneeli, joka säätelee ihmisen toimintaa. Sieltä löytyi kontrollipaneeli, jossa on 4 miljoonaa kytkintä, jotka ohjaa meitä. Ja nyt tämä avasi ihan uuden sivun lääketieteen historiassa, koska pitkään on etsitty diabetes ja muita geenejä, mutta ei ole löytynyt. Koska vika ei ollut geeneissä, vaan vika on säätelypaneelissa. Että nyt todennäköisesti voidaan löytää uusia hoitomuotoja, uusia lääkkeitä, kun löydettiin tämä kontrollipaneeli. Niin tässä voi sanoa näin, että darwinistinen kehitysopillinen ajattelu haittasi lääketieteellistä tutkimusta 40 vuotta. Et nyt vasta päästään asiaan. Kun hylättiin se ajatus, että se olisi täyttä roskaa vaan ja darwinista fossiilia. Että ei se nyt ihan niin kuin harmiton homma tämä darwinismi ollenkaan ollut, muun muassa tästä syystä. 4 miljoonaa kytkintäkontrollipaneeli siellä on. Miten se kehittyi? Haloo. Vai onko se joku suunnitelma? Ei voi kehittyä, hyvät ystävät. Tämä on laboratoriossa nyt näytetty. Mun ystäväni on koeputkilla tutkinut tämän asian ja yrittänyt 50 000 sukupolvea bakteereita saada sinne jotakin kehittymään, mutta ei tule mistään mitään. Ei edes kahta samaan suuntaan vaikuttavaa hyödyllistä mutaatiota tule. Niin kehitysoppi on
Keisari, jolla ei ole vaatteita, ei ole mekanismia. Paha paikka kehitysopille. Ja tänään voidaan laboratoriossa todistaa, että se ei ole enää mitään puhupuhetta, vaan se voidaan todistaa. Ihminen on saanut aikaan synnyttänyt synteettistä elämää. Millaista se on luonteeltaan ja miten se tukee evoluution näkemystä? No niin, nyt aina Ilta-Sanomien lööpeissä on silloin tällöin juttu, että ihminen on synnyttänyt elämää. Ja ne on tämmöisiä hauskoja juttuja, että totta kai nykyaikaisella laboratoriotekniikalla niin voidaan esimerkiksi kopioida jonkun viruksen rakennusohje. Sitten me ostetaan netistä ne rakennuspalikat ja meillä on hyvin monimutkainen miljooniin maksava syntetisaattori, joka pystyy yhdistämään ne palikat sinne. Ja yllätys, yllätys, tehtiin virus. Mutta so what? Ei se syntynyt itsestään, vaan huipputeknologian avulla, ja se oli vaan virus. Ja se tehtiin matkimalla Jumalan tekemään niin kuin rakennuspiirustusta. Se on niin kuin me pistettäisiin jostain honkarakenteelta talon piirustukset, ja sitten rakennettaisiin se talo, ja sanottiin, että mulla on itse tämä niin kuin tehty nämä piirustuksetkin, niin me vaan kopioitiin sieltä. Se on niin kuin kerrotaan semmoista juttua, että sieluvihollinen sanoi Jumalalle, että että kyllä mäkin pystyn luomaan niin kuin sinä, että sehän pyrkii olemaan niin kuin Jumala. Ja se veti ihmistä nenästä siellä Edenin puutarhassa, se sanoi, että syökää tuosta puusta, niin te tulette niin kuin Jumala, että teistä tulee niin kuin Jumalia, niin suuri houkutus, niin se rupesi sitten touhumaan aineen kanssa, se sieluvihollinen, niin Jumala puhalsi pilliin ja sanoi, että hei, ei käy, että sun pitää itse luoda toi aine, että en mä anna sitä sulle. No niin, ihminen ei ole siis aikaan saanut synteettistä elämää, vaan ihminen on vaan kopioinut sen, mitä Jumala on tehnyt. Että tuossa oli hirveä halu siitä, että pystyttiin siirtämään bakteerista toiseen sen bakteerin DNA eli toimintaohje, ja siinä uutisoitiin, että nyt ihminen on tehnyt elämää, niin se homma toimi niin, että poistettiin yhdestä bakteerista se DNA-tietonauha ja sitten otettiin se toisesta bakteerista ja pantiin sinne ja se rupesi toimimaan ja sitten sanottiin, että nyt ihminen on luonut elämää, mutta se oli ihan sama juttu, kun meillä olisi tuossa Mercedes-Benz ja Audi ja otettaisiin Mersusta vaihdelaatikko pois ja irrotettaisiin Audin vaihdelaatikko ja pantaisiin se sinne Mersuun ja sanottiin, että nyt me on tehty tällainen ihan uusi auto. Että samanlaista. Eli tämä, että ihminen tekee tämmöisiä temppuja, niin se osoittaa vain, että miten valtavan paljon ymmärrystä, taitoa, laboratoriotekniikkaa, koneita tarvitaan ihan yksinkertaisenkin asian suunnittelemiseksi. Ja miten hyvä Jumala on suunnitellut meille virukset, bakteerit, solut, kaikkia tarvitaan, että vaikka virusten kanssa on vähän ikävä aivastella, niin niitä kuitenkin tarvitaan, koska ilman viruksia kaikki me kuoltaisiin. Ilman viruksia niin meri muuttuisi bakteerimassaksi ja kaikki kuolisi. Virukset tappaa siellä bakteereita, plankton syö niitä bakteeriraatoja ja sitten valaat syövät sitä planktonia ja muut eläimet. Se on siinä ketjussa koko homma. Jos näin ei olisi, niin täällä ei mikään toimisi. Jumala loi myös puun. Tämä Joensuuhan kuuluisi tästä puuteknologiasta ja se onkin hienoa. Mä oon pari kertaa käynyt siellä instituutissa katsomassa näitä, mitä siellä tehdään. Niin tämä tässä niin on uskomaton juttu, tämä puu. Nimittäin tämä on tämä penkki tässä vielä ensi viikollakin, jos tänne ei tule valkolahottaja sientä, että bakteerit ei syö tätä. Et miten evoluutio selittää sen, että evoluution mukaan tätä on ollut täällä 600 miljoonaa vuotta, mutta bakteerit ei ole vielä keksinyt, miten tätä pureskellaan. Jumala on sen suunnitellut silleen, että se on ligniini 20%, ja se on sen takia, että sitä ei voi käyttää muuta kuin valkolahottajat, ja niillekin se homma maksaa, että ne hikihatussa sitä tuhoa, ja se ei ole niille mitenkään energiataloudellista, mutta ne lahottaa sitä pikkuhiljaa. Ja tämä sen takia, että jos Jumala ei olisi tälleen suunnitellut tätä puun rakennetta, niin meillä ei olisi mitään humusta, missä kaikki muut kasvit kasvaa, koska bakteerit tuhoisi sen heti. Että Jumalan suuri viisaus näkyy kaikissa yksityiskohdissa.
Ja kaikille tuotteille, mitä täällä syntyy, on kierrätysjärjestelmä. Et jos luonnossa syntyisi joku tuote, että mille ei olisi Jumala laittanut kierrätysjärjestelmää, niin mä en huuttaisi siihen jätteeseen. Jumala on synnyttänyt kaikille. Tyynellä merellä on nykyään 3 kertaa Suomen kokoinen lautta siellä meressä kelluu, missä on muovipusseja, jota yritetään nyt rimmata jotain bakteeria, joka innostuisi pureskelemaan niitä muovipusseja. Mutta se on niinku ihmisen vika. Mutta Jumala on huolehtinut siitä, että kaikille on kierrätysjärjestelmä. Ajatelkaa mikä nerous ja viisaus. Kaikki suunniteltu. Ihminen on luotu nopeasti. Jeesus sanoi Lasarukselle, tule ulos. Ihminen pitää nimittäin luoda nopeasti, että ei voi ajatella, että ensin kehittyisi maksa ja sitten tarvitsisi 1 000 000 vuotta odottaa munuaisia. Eli se on kaikki tai ei mitään, että tämä homma, ihminen on luotava niin kuin parissa minuutissa. Jumalallehan se ei ole ongelma. Kirkkoisä Augustinus sanoi aikana, että minkä ihmeen takia Jumalat kuluu niin kamalan kauan aikaa kuin 6 päivää luoda kaikki, niin joku sitten viittasi toiseen Mooseksen kirjaan, jossa sanotaan, sillä 6:tena päivänä Herra teki taivaan ja maan ja 7:ntenä hän lepäsi, että hän antoi meille niin kuin työviikon mallina. Neuvostoliitossa kokeiltiin semmoista 10 päivän työviikkoa, mutta ihmiset meni ihan puhki, ettei siitä tullut mitään. Et sekin on niin kuin optimi tämä työviikko. Mutta kiitos näistä kysymyksistä ja lisää kysymyksiä varmaan voi olla. Voidaan niitä ottaa tässä. Mä tässä välissä sanon, että katsokaa noita nettiosoitteita ja sitten jos joku haluaa tilata näitä kyseisiä kirjoja, joita tässä oli ja meni, niin voi laittaa mulle sähköpostiin, niin mä voin lähettää postitse haluamanne kirjan. Niin se on pekka.reinikainen@fimenet.fi, eli se on se lääkäreiden Finnish Medical Network, Farao, Irmeli, Matti, Niilo, Eemeli, Tauno.fimenet. Että mä voin sitten lähettää, ja kyllä näitä varmaan kirjakaupoista saa. Toi uusi kirja, Eläimet opettavat sinua, niin se ei tule myyntiin, kun mä kustansin sen itse sen takia, että saadaan se hinta pidettyä mahdollisimman edullisena. Mutta sitä tulee varmaan tuossa ensi kuussa. Entäs se Luominen-lehti, missä se voi tilata? Luominen-lehti voi tilata luominen.fi. Että se on erittäin hyvä lehti. Että tilatkaa sitä, että se on hyvä ja sitten että se saadaan niin kuin silleen toimimaan, että se homma. Että se on tärkeää, että suomen kielellä on hyvää korkealaatuista materiaalia tästä aiheesta. Mutta sitten mitä tuohon filmiin tulee, niin toi filmi on todella niinku mun mielestäni mykistävän hyvä. Ja siinä niinku monen tiedemiehen suulla käy ilmi se, kuinka hienosti täällä on kaikki suunniteltu elämää varten. Että siinä on nähty vaivaa ja näitä tulee lisää. Tällaisia erinomaisia filmejä suomenkielisellä tekstillä myöhemmin, mutta tämä on kyllä ehdottomasti näistä paras, ja kunhan se saadaan. Tämä on tämmöinen kokeilukappale, jossa on suomenkielinen teksti, mutta tätä ei ole meillä vielä lupa myydä, mutta kun se tulee, niin se pitäisi kyllä jokaisen koululaisen nähdä se filmi, ja sen jälkeen saa sitten ajatella, mitä ajattelee, mutta se, että niillä on oikeus saada niin kuin informaatiota näistä, niin se on musta vähin, mitä voidaan edellyttää. Kyllähän se tietysti niin on, että usko on Jumalan lahja. Se on selvä. Mutta meidän on myös julistustyössä huomioitava nämä seikat ja rukoiltava, että ne uskon esteet, uskon älylliset esteet poistuu, koska on kyllä loppujen lopuksi paljon järkevämpää uskoa Jumalaan kuin siihen, että kaikki olisi syntynyt sattumalta. Että kyllä se vaatii niin kuin tänä päivänä isompaa uskoa melkein olla ateisti kuin uskova. Semmoinen lääkäri kuin Morris Rawlings, hän on sydänspesialisti ja hän on elvyttänyt paljon potilaita, jotka on kuolemasta palannut elämään. Ja ne on kertonut hyvin mielenkiintoisia kokemuksia, joista kaikki ei ole ollut hirveän mukavia kokemuksia, mutta useimmat, joilla oli hyviä kokemuksia, niin valitteli, että miksi mut elvytettiin, että mä olisin halunnut jäädä sinne. Mutta tässä viime syksynä oli merkittävä asia, joka Suomessakin joissakin lehdissä uutisoitiin. Tämmöinen amerikkalainen neurokirurgi, siis aivokirurgi, niin eräänä aamuna hän oli semmoinen skeptikko, että hän ei uskonut näihin
kertomuksiin tuon puoleisesta. Hän naureskeli niille. Ja eräänä aamuna oli tullut kova päänsärky tälle neurokirurgille ja hän oli mennyt työpaikkaansa ja lysähtänyt siellä lattialla. Ja kaverit oli sitten elvyttänyt sen ja pannut teholle ja kävi ilmi, että hän oli vaikea aivokalvon tulehdus, joka söi hänen aivojaan. Ja se meni ihan niin kuin kuolleeksi. Ja se oli teho-osastolla viikon letkuissa ja ei sitä varmaan olisi pidetty hengissäkään, jos ei se olisi ollut näiden kaveri. Nämä lääkärit hoiti sitä kaveriaan ja vaikka se oli toivoton, aivosähkökäyrä näytti viivaa, niin ne piti sitä hengissä. Sitten viikon kuluttua ne ajatteli, että otetaan nyt piuhat pois, että toi ei voi tuosta herättää henkiä. Ja samalla kun ne veti seinästä virtaa, niin se räväytti silmänsä auki ja heräsi ja kertoi, mitä hän oli kokenut. Ja hän kertoi, että aluksi oli vähän vaikeaa ja sitten tuli enkeleitä, jotka vei hänet hyvin valosaan paikkaan ja hänen puhuttiin siellä lohduttavia sanoja ja kerrottiin tuonpuoleisesta. Ja sitten sinne tuli yksi semmoinen pieni 4-5-vuotias tytön tyllerö sitten juttelee tälle neurokirurgille ja sanoi, että kuule, nyt sun kumminkin on säädetty niin, että sun täytyy mennä tuonne takaisin tuonne maahan kertomaan näistä asioista. Ja hän sitten palasi kertomaan ja tämä oli Newsweek-lehdessä, joka on tämmöinen täysin maalistunut maailman huippulehti, niin se oli etusivun juttu. Newsweekissä etusivun juttu. Aikamoinen uutinen, että ne huomasi, että tämä on aika arvostettava kaveri, neurokirurgi, tietää mistä puhuu, dokumentoidusti ollut kuollut viikon, aivosähkökäyrä viivaa ja vielä skeptikko, että ei ollut uskonut ollenkaan näihin tällaisiin asioihin, niin tuli kertoa tämmöisen. Hän kirjoittaa, sanoi, että hän kirjoittaa siitä kirjaa ja saattaa hyvinkin olla, että se sitten käännetään suomeksi. Mä voisin kuvitella, että varmaan tulee, mutta kyllä näitä rajakokemuksia on. Mutta Suomessa vallitsee semmoinen, niin kuin ystäväni professori Tapio Puolimatka sanoi, tämmöinen teofobia, eli jumalakauhu. Eli se on aika järkyttävää, että tuossa oli Vancouverin olympialaisten avauspuheenvuoro, niin tämmöinen suomalainen spiikeri siellä niin kuin innolla simultaani tulkkasi sitä Vancouverin pormestari siellä puhui, avasi olympialaiset, sanoi, että God bless Canada, God bless the Olympics. Niin tämä käänsi sen suomeksi. Ja siinä pormestari toivotti kaikille heidän elämänsä parasta aikaa. Mutta ei millään vääntynyt kieli sanomaan, että pormestari sanoi, että Jumala siunatkoon olympialaiset. Ei. Että tämmöinen niinku teofobia eli jumalakauhu. Että ei täällä puhuta yhtään mitään. Nämä lähetyslääkärit, joita mä tunnen paljon, niin nehän tietää tämän pimeyden voimien olemassaolon. Tällaisesta asiasta ei Suomessa uskalla puhua ollenkaan, heti leimataan, mutta yksi lähetyslääkäri, joka on ollut Afrikassa kohta 40 vuotta lastenlääkärillä, niin kertoi mulle tuossa pari viikkoa sitten, että millaista se on se homma, että siellä on se pimeys niin vaara koko aika läsnä, että ei uskalla autoon mennä ennen kuin rukoilet, ei uskalla ajaa ennen kuin rukoilet, ei uskalla kotinsa mennä ennen kuin rukoilet. Siellä on muun muassa tällaisia, ne afrikkalaiset kutsuu niitä kolmen askeleen käärmeiksi. Se tarkoittaa sitä, että niitä on vähän siellä sun täällä. Ja se nimi kolmen askeleen käärme on tullut siitä, että kun se puree sua, niin sä kävelet sen jälkeen kolme askelta ennen kuin sä kuolet. Mä olin Afrikassa tuossa joitakin vuosia sitten ja oli kauhean kuuma. Mä olin sisällä ja luin kirjaa ja nojasin verhoon. Se oli vähän viileämpi, niin vaimo tuli sitten sisään ja katsoi overausta, se jähmetty siihen paikalleen ja säilytti kyllä hyvin hermonsa, eroin kirkumaan. Sanoi, että Pekka, sun päällä se on käärme, nouse varovasti ylös. No en mä ruvennut katsoa, mä nousin varovasti ylös. Ja toinen totta, siinä oli vihreä kahden askeleen käärme. Kahden askeleen käärme, johon ei auta mikään myrkky, niin näin lähellä se on. Tämä lääkäri sanoi, että Afrikassa suurin ongelma ei ole niinkään liikenneonnettomuudet, eikä taudit, eikä tämmöiset, vaan noituus. Noituus. Se näytti sitten slaidia, mitä kaikkea ne noidat saa aikaa ja kuinka heidän kamppailunsa on jatkuvasti sitä, että älkää menkö noiteen luokse. Tulkaa tänne, älkää menkö sinne. Mutta nämä on sellaisia asioita, joista tässä maassa ei paljon puhuta, ei ymmärretä eikä saa puhua, mutta se on realiteetti, että sen takia on hyvä vaeltaa käsi Jeesuksen kädessä rukoillen luottaen häneen, koska tämä on vaarallinen paikka, tämä langennut maailma.
ja Herran turvaaminen, sanan lukeminen. Mä luen joka aamu sanaa, rukoilen, valmistaudun päivän töihin. Pyydän Efesolaiskirjeen 4. luvun mukaisen sota-asun, koska tämähän on sotaa. Ja vaarallista onkin, että Herra ohjaa, Herra neuvoo ja Herra hoitaa ja järjestää asiat. Että kyllä elämä ateistina tuntui ihan kuin olisi ollut 10 vuosia kuollut ja vasta alkanut elää, niin kuin tuli uskoon. Ihan erilainen maisema avautui. Mutta hyvä, että kysyit tämän, että on olemassa toinen maailma. Ja tämä maailma on vielä kaunis Jumalan luoma ja täynnä ihmeitä, mutta tämä on langennut maailma, joka huokaa, koska se on lankemuksen alla, niin kuin roomalaiskirjassa sanotaan. Mutta Jumala luo uudet taivaat ja uuden maan. Me saadaan sinne siirtyä ylösnousemusruumiissa. Yksi 80-vuotias lepralääkäri sanoi mulle, joka oli Kongossa tehnyt töitä koko ikänsä lepraa hoitanut, sanoi, että kun menette nuorille lääkärille, sanoi, että kun menette noiden kuolevien luo, niin ei ne tarvii siihen mitään viimeistä voitelua, mutta menkää sanoa niille, että teidän elämä on nyt just tässä kohtapuoleen alkamassa. Katsokaa sinne uusiin taivaisiin ja uuteen maahan. Tämähän sanoi tämä neurokirurgia, niin monetkin, jotka on käynyt tuolla toisella puolella, sanoi, että siellä ei ollut vanhoja eikä siellä ollut oikeastaan ihan vauvojakaan, vaan kaikki oli tällaisia niin kuin keski-ikäisiä. Et se oli aika jännä se niin kuin yhdenmukainen viesti. Et siellä ei enää tarvii ryppyvoiteita eikä muita tämmöisiä juttuja. Mutta se on hieno asia, että meillä on etuoikeus, Jumalan antama uskon lahja. Me saadaan ymmärtää näitä asioita ja saadaan rukoilla ja me saadaan lohduttautua sillä, että me ollaan matkalla sinne uuteen Jerusalemiin.